No niin, haastattelussa on voittomaalikilpailussa lisäpisteen ratkaissut Peter Tiivola. Peter, onnittelut voitosta. Minkälainen matsi tänään oli? Joo, kiitos. Tiedettiin, että Sportti on tosi kamppailuvalmis joukko ja siihen ne aika nopeasti teki 1-0 maali. Mutta sen jälkeen kyllä oltiin mun mielestä peli päällä ja ei vaan saatu sitten eka erään maaleja, mutta sitten saatiin pari maalia toka erään ja aika tasaista vääntöä oli ja tärkeä voitto meille. Joo, ennen peliä puhuttiin paljon siitä, että kova vääntö tulee ja kova vääntö tulikin. Oliko tässä jotakin sellaista yllättävää esimerkiksi vastustajan pelaamisessa vai menikö tämä just niin kuin ennakkoon odoteltiinkin? No joo, kyllä tämä meni ihan ennakkoon. Tässä on muutama peli tullut just pelattu Sporttiin vastaan. Kyllä me tasatarkkaan tiedettiin, että mitä sieltä tulee. Ja Sportti on hyvä joukko ja tosi kamppailu vahvoja pelaajia siellä. Tyytyväinen on kahteen pisteeseen kyllä. Kuinka vaikea se lähtö oli peliin, jos ajatellaan, että pari tappioa on tullut ja sitten vastustaja noin nopeasti rokottaa, niin kuinka paljon siinä piti tehdä töitä sen maalin jälkeen, että päästiin siihen hyvään tekemiseen, mitä sitten sanoitkin, että lopulta löytyi? No en mä tiedä, kyllä meillä oli silleen ihan hyvä lataus siinä kuitenkin ja sitten kuitenkin, kun on hyvä lataus, niin ei tuollainen yksi maali silleen haittaa, että pitää vaan keskittyä ja just Sporttiin vastaan varsinkin pitää olla tosi kärsivällinen, että ne puolustaa tosi hyvin ja kun jaksetaan vaan jauhaa niin kyllä paikkoja sitten aukeaa, niin kuin tänään siinä tokaserässä. Näin. No, miten kommentoit voittomaalikilpailusuoritusta? Se taisi jonkinlainen patenttiharhautus olla. No joo, oikeastaan viime vuonna kehittelin toi ja tein se silloin harkkapelissä Jokereita vastaan ja meni silloin. Ja nyt aloin jo miettiä, että tietääköhän veskari sen, mutta ei näköjään tiennyt. Nyt se on taas tehty, että nyt pitäisi kehittää jo jotain toista harhautusta. Veikkaan, että toi ei enää mene. No kuitenkin varmasti tärkeää, että saatiin tässä tappioputki poikki ja kaivattuu ja kairattuu se voitto. Niin minkälaiset fiilikset tuossa pelin jälkeen oli, kun onnistuit ja saatiin se voitto naarattua? No tosi hyvät. Mun mielestä pelattiin tänään tosi hyvä AV, että tuohon vikaa kierää taidettiin 6 minuuttia tappaa siihen. Et vieläkin otetaan vähän liikaa jäähyä. Me kyllä tiedetään se, että noin paljon ei voi boksissa olla. Mutta tänään onnistuttiin hyvin tappaa ja Sami pelasi loistavan peli. Tästä on hyvä jatkaa perjantaille. Miten kommentoisit omaa alkukautta? Tehoja on tullut ihan mukavasti ja kultakypärä kiiltää päässä. Minkälaisia mietteitä tästä ekasta 10 pelistä? No joo, että ihan hyvin on mennyt et meidän kentälle. Täytyy antaa kredittiä Kivenmäelle ja Merklille, että loistavia pelimiehiä ja siinä on kyllä tosi hieno olla kesken siinä kentässä. Jätkät kyllä löytää mun lavan ja sitten itse yrittää kiekonkaan tehdä jotain. Et meillä on hyvä kenttä ja me pystytään vielä parantamaan ja tuosta on hyvä jatkaa. Loppuviikosta perjantaina Lahdessa vieraspeli ja sitten lauantaina Oulun Kärpät täällä Isomäen lauantai-illassa. Mitä hyviä asioita tästä tämän illan kamppailusta haluat, että joukkue ottaa niihin viikonlopun peleihin mukaan? No just toi alivoima oli mun mielestä hyvä, että pelattiin uhrautuvasti siinä ja pystyttiin siinä pitää Sportti nollasmaaliset sen nyt ainakin ja sitten Tietenkin mun mielestä pysyttiin tänään ihan hyvin, kun vertaa aikaisempiin peleihin, niin kiekossa hyökkäys pääsee. Ne on tärkeitä juttuja ja niitä pitää vaan pystyä jatkaa. Selvä, kiitoksia haastattelusta. Erittäin paljon tsemppiä viikonlopun peleihin. Tosiaan perjantaina pelin kanssa lauantaina kotona sitten Oulun Kärpät. Kiitoksia Peter Tiivola. Kiitos.